Miettucelli, unelma elämä Piemontessa. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa. Viikonloppuna käytiin ajelemassa ja kotiutettiin tämmönen kukallinen samettisohva. Marketplaceista löytyi se, se on nytten tässä meillä olohuoneessa ja tästä voi näyttää vielä vähän lähempää kukkakuvioita. Eli siinä on vihreitä ja vähän kellertävää ja peikeää ja vaaleanpunasta. Ja sitten sen kaverina on sitten toi vihreä sohva, mikä meillä oli ennestään. Vielä matto pitäisi löytää tähän. Ja sitten markkinoilta löytyi itse asiassa tähän vielä tämmönen keltainen samettituoli kenkien laittotuoliksi. Kengät tulee tähän kaappiin, kunhan saadaan siihen hyllyjä lisää. Ja itse asiassa markkinoilta löytyi myös tämmönen napolilaistaiteilijan taulu, joka oli meistä aika hieno. Sitten on laitettu tähän tämmönen messinkipeili paikolleen. Meillä on täällä ruokailuhuoneessa noita messinkisiä kynttilänjalkoja, niin se käy ihan kivasti siihen. Ja täällä alkaa olla aika valmista. Ainoa on toi valaisin, se pitäisi vielä vaihtaa kristallikruunuksi, niin sitten alkaisi olla. Eli tänne löytyy jo sitten matto. Tuohon seinälle voisi vielä muutamia tauluja laittaa tuon yhden pienemmän kaveriksi ja sitten täällä meillä onkin astiakaappi. Onpas siinä korkkiakin. Tuo tartuffipian ketti on tuossa noita vaaleita tryffeleitä, niin ne on niinku niitä kalliimpia arvostetumpia. No mitäs ne on tummat tuolla? Tummat on niitä tavallisia ja niistä näyttää olevan tommosia isompia.
Ei ottaa kantaa samaa porkkia. Sari, kun mä luulen, että tosta ei edes pääse eteenpäin. Tähän on umpikuja. Mennään autolla. Mihin suuntaan sä sanoit, että tossa on se buopaikka, tossa se aukeo? Eikö me tultu niinku tyyliin tosta? Käveltiin siihen Joo. vai kun tossa ei oo parkkipaikka, niin eikö se oo pakko olla Se se on tossa? toi. No mennäänkö sinne? Mennään vaan. No ei se ainakaan kaukana siitä ole. Niin ei ookaan. Tännekö se oli? Joo. Onko sielläkin umpikuja? Mulla on nyt reitti siihen parkkiksella. Kelpaisiko se? Miltä Sari susta tuntuu? Missä suunnassa se on se? En tiedä, mutta voisi ottaa toisen lipoisen. Missä sulla on? Ihan osaa sanoa. Se varmaan laittaa jatkotaan auto karttaa ylös. Joo, kyllä minä sanoisin, että tuolla sinun tyttärellä on parempi suuntavaisto. Siinä on semmonen umppiliikku. Käsivein. Kaikenlaista hienoa. Buona giornata. Buona giornata. Siinä olisi kuule myynnissä. Hieno huoneisto. Niin. Siinä olisi iso kattoterassi. Täällä onkin nyt tää remonttissa paikat, kun tuossa on ja tuolla on ja... Ne varmaan talven aikana. Mm-hmm. Niin, talven aikana hoitaa kuntoon. Kaksi museota, se on se korkki Korkkimuseo on se. ja viiniavausmuseo tai korkiavaajamuseo. Mikä se tämä tarina tässä sitten kaikki museot? Tää on viinimuseo. Mutta niitä ei ole siis Castello. nykyisellään, mutta että kun se on ollut joku. Se on ollut varmaan jonkun Kreevin linna joskus. Näitä linnoja on joka kylässä melkein. Joo. No ei se taida olla auki. Ah, va bene. Barolo tasting. No, viiniä nyt ei ehkä tee mieleen. Tämä on kysymys, että onko jos ei tässä keskustassa Kiveempi olla. kiveempiä paikkaa, mitä hän näköjään nyt ei se sovikin. Voi olla kivet, jotka voivat olla auki. Niin. Voi olla vaikka kuin kivoja, mutta kun ei ole auki, niin ei ole auki. Tässä kyllä lukee kafe tossakin. Tässä on vainbaarissa. Tässä on kafe, niin. Niin Tuohon pitäisi laittaa vain joku mihin pyyhkiä
kengät. Ei tossa mahdu ollenkaan, tuossa on tuo portti. Mitä jos laittaisi tuohon alas rallin? Niin tuohon niinku pihan puolelle. Niin. No se on melkein ainoa paikka. Kun sitten jos tässäkin on, niin... Ei se ole hyvä. Häh? Ei se ole hyvä siinä. Ei niitä saa toimia. Täytyy tilata Suomesta. Ampiainen kuuluu olla. Joo. Lämpimänä päivänä ne herräilee ja sitten tuleekin tämmösiä vähän kylmempiä päiviä. Meidän siihen kuulee. No, en tiedä. En oo hyönteisasiantuntija. Mä veikkaisin. Mutta Kaikki alojen asiantuntijat silti. Sovitaan, että ne kuolee kylmyyteen. Haluatko sä tulla esittelemään, että mitä ollaan tehty? Ei ole nyt kuvattu, kun on ollut täällä vieraita. Niin, laitettu vähän kukkia. Sitten on tuolta leikattu toi köynnös pois, että se ei mene tänne tavernan terassin katolle. Ja sitä ollaan myöskin tältä ulkopuolelta aika paljon karsittu. Siinä oli ruusupuskaa ja sitten siinä oli tuommoista köynnöstä. En tiedä mikä tuo nyt on tuo köynnöksen nimi, mutta oli kavunnut aika paljon tänne laattojen alle tuolle katolle. Niin niitä tossa revitty pois tai Sari isä lähinnä. Ja sitten pihalla siinä on raivaussaha. Se on koottu ja tänään olisi tarkoitus pikkusen sitäkin näyttää tuohon meidän tontille, mikä on vähän villiintynyt. Leikattu köynnöksiä, harvennettu puita. Niin nää on tosta otettu murattia talon seinustalta pois. Tuohon muurin päälle nyt vielä jätettiin. Mutta ajatuksena, että se ei mene tänne talon rakenteisiin. Haravoitu. Haravoitu pihaa ja nyt tehty lehtikompostori. Ja nyt pitää sinne kuskata nää. Sitten on leikattu puista, harvennettu oksia ja sitten tuoltakin köydystä, mutta se nyt on mun mielestä vähän vielä kesken, kun sen tuossa jotain rokaksi. No se on vähän kesken. Ja sitten vähän raivaussahaa tuolla tontilla näytetty ja... Mikäs tämä on? No se oli Uno Pampu, kun piti saada se houkuteltua kotiin, kun käytiin Unon kanssa tuolla kylillä parin kilsan kävelylenkki, se lähti meidän mukaan ja paluumatkalla ei olisi ollut niin reipas kulkija, mutta muuten kyllä tuli reippaasti. Sille voisi ne valjaat nyt totuttaa, niin sitten se varmaan tykkäisi lähteä mukaan kävelyille. Ja sitten on niitä tontin rajoja hahmoteltu, että nyt me aika hyvin tiedetään ne, että missä menee. Me löydettiin naapurin noi rajamerkit, niin tietää aika hyvin, mutta voisi siltä meidän geometralta kysyä, että voisiko se käydä meidän kanssa laittelemaan ne tontin kulmiin merkit, niin sitten me voidaan tehdä aitaa. Yeah. Se on viimeinen läjä, eikö ookin? Uno, mitä sinä hommaat? Niin.
Mitä sinä suunnittelet? Oho. Oho, meinaatko kiivetä puuhun? Sehän on kohta jo täynnä se komposti. Joo. No, sitä voi vähän tiivistää. Uno apurina joka on hommassa. Tässä on noita muraatteja otettu alas tuolta autotalliseinältä. Joo, tässä oli aika iso ja vielä on muutama. Nää tän itse asiassa mä jo leikkasin. Joo, Tän sais leikattua revittyä pois. Joo, ehkä pitää vähän pätkiä taas sen verran valtaa. Joo, no voidaan se hoitaa loppuun, vaikka seuraavaksi siistitään eka toi piha. Joo. No niin. Löytyi kotilo, mutta minäpä tiedä mitä sille voisi tehdä. Tuliskaan. Miten niitä kanoja oikein heitellä? No, minä heitän sen tuonne, niin kyllä se nyt menee. Joo, semmosen ison kotilon. Ai. Oli tuolla pohjalla. Kävin heittämään kanoa. Tulee varmaan katettua. Eikä ne heti tullut. Ei, kun ne oli just tuolla toisella puolella. No niin, sitten siirrytään tänne pois pihapiiristä ja tänne tontin puolelle. Tuolla on meidän GPL-tankki. Siinä oli tarkastus ja se meni heittämällä läpi. Ja nyt vielä sitten kaasuyhtiö haluaa vaihtaa varaosat uusiin tuossa ja sen jälkeen pitäisi olla kaikki kunnossa. Jatketaanko me siitä? Ja sitten tässäkin on tämmöistä jotain jätettä, niin nämä vois viedä sinne autotalliin ja vie sieltä sitten kerralla kaikkea. Harava meni. No mun mielestä sitä marmoria. Kiviä. Tuo on marmoria, tuo on kiviä. Sitten mä en tiedä mikä tää on. Joku tommonen Betoni. suoja. Onkohan se ollut sitten tässä? Se ehkä tarvitsisi nyt ottaa alas, että saa tuota revittyä pois. Se kaatuu sinne. Tää on tämmönen ympyrä. Tää on vaan joku suoja. Siis kokonaan ympyrä. Joo. No sitten mä kyllä veisin sen pois täältä. Täällä on jotain pähkinöitä tänne kerätty hullun lailla. No niin, orava, pesä. Täältä tulee ihan loputtomia. Tässä on tämmönen reikä, mistä Uno mahtuu tonne sanaahan. Jossakin oli sitä verkkoa, sinä voit ottaa pois. Totta.
Jossakin oli sitä verkkoa, sitä sen voisi sen reijän täyttää. Missä meidän seikkailijakissa on? Sulle tulee kaveri. Lähti hirviellä vauhilla. No miten sä tajus, että kun sä näyt siitä ikkunasta, niin sä oot siellä autotallissa? Täällähän on. Mä luulen, että hän on kohta siinä ikkunalauvalla. No niin. Se olikin aika korkealla. Se olikin aika korkealla, joo. Hyppääkö sieltä? Älä. Ota pois se siitä. Voi. No niin, kohtuullisesti saatiin sieltä köynnökset pois, mutta nyt tää oli aika pitkään täällä kasvanut. Aikamoisia jöötejä. Niin jollain pitäisi ottaa, tästä on vähän hankalassa paikassa, jossa on maata ja sitten tossa kiviseinää vastassa, niin ei ehkä huvittaisi ainakaan millään moottorisahalla lähteä näin. On ketjut pilalla välittömästi osumaan. Mutta täytyy miettiä, millähän näitä saisi. Täytyy miettiä. Jos jollain on hyviä ajatuksia, niin voi laittaa kommentteihin. Mielellään noin tuosta repis pois. Ehkä tää lähtee rautakangella. Karsii kaatunutta viikunapuuta, niin saadaan sitten moottorisahalla vähän helpommin pätkittyä, kun ei nuo oksat ees. No, samaa operaatiota pitäisi tehdä kyllä melkeinpä kaikille. Aikamoinen viidakko. Ennen kuin me hukutaan risuihin, niin melkein pakko koittaa, että toimiiko vanha talo-omistajan oksasilppuri. Jos ei toimi, niin sitten täytyy laittaa kiireen vilkkaan tilaukseen tuolta netistä. Näyttää ihan ok. Katsotaan. Tää murskaalla. Toiveena olisi ollut, että olisi ollut silppua vaan. Se toimisi paremmin noihin tuoreisiin oksiin, mitä tässä nyt aika paljon. Ja katsotaan. Joo. No. Sitten katsotaanpa vähän tuoreempaa. Taloyhtiöllä oli tällainen, jos yrittää sitten niin vasta leikattua, mutta muutaman päivän sitten leikattuna. Se on tämmöistä, että se katkoo ne, mutta ei jää
Ihan loppuun asti se silppua vaan olisi näihin tuoreisiin parempi. Hyvä. Kyllä on käteen. Onko? Suosittelen. Niin. Mitä uutta? Enää vedäkö nosta ja koita kallistaa se sinne. Ei sitä saa, ne on niin kiinni Illain. Nyt jos sä saisit nostettua ja käännettyä sitä sinne itteespäin, niin se tuli. Mä tiedän, että sä meidän, mutta ihan helppi vai Tarvitaanko me iskää? Se kallistuu. Eikö se kallistu? Se on hyvä! Tässäkin on aika tyhjiä tää latvus, että ehkä tää on vähän hyvä harvempi. Nyt mä tuorattaseen meidän parvekkeen osalta tää näkyvyyttä paljonkin. Joo. Mutta sitten pitää ajatella myös nuo tokakerroksen ikkunat, että niistä näkisi jotain. Unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa.